Heipä hei taas kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Jatketaan aina bossihommaa. Pistin ihan pikku videon pätkän, että nyt on löytynyt tapa muuttaa bossiin näitä kahta asetusta, mitä porukka haluaa, eli maakoodia ja renkaan halkasia. Käydään pikkusen läpi, mikä tää homma on, miten tähän on päädytty ja mitä kaikkea siinä voi tehdä. Niin lähdetään liikkeelle siitä, että tässä ei ole kyse mistään taikatempusta. Kukaan ei edelleenkään ole murtanut bossin firmistä tai koodia tai järjestelmää. Minä, Henkkoht, en ole tehnyt mitään, en ole murtanut mitään, en ole koodannut mitään. Odotetaan kunnia niistä asioista, mistä kunnia kuuluu. Tässä kunnia mulle kuuluu ainoastaan siitä, että mä oon nyt metsästänyt ratkaisuja ja mä oon löytänyt muutaman tämmötteen kaverin, mutta nyt mä oon löytänyt ensimmäisen kaverin, kehen mä oon A saanut kontaktia ja B tehty pari pyörää ja se on onnistunut. Eli sinä kautta läpimurto. No, mikä tää homma on? Eli jostain tehtaalta, maailmasta, en tiedä mistä, vuotaa aina välillä porukalle niin kuin näitä bossin hierarkian ylimpiä avaimia. Eli jos te olette normikäyttäjä, te voitte vaihtaa vaikka ajomoodia. Jos sulla on tämä niin sanottu ohjelmointisofta tai tämmöinen huoltosofta, niin sä voit laittaa valoporttia päälle pois ja päivittää ja tehdä paria juttuja. Mutta jos sä onnistut saamaan käsiin sen korkeimman niin kuin hierarkian avaimen, niin silloin sä saat kaikki oikeudet sinne moottoriin. Ja tässä tapauksessa mitä tämä virittäjäkansa haluaa, niin se saa oikeuden maakoodiin ja renkaan halkasijaan. Eli mikä homma? Leikitään, tämä on bossin moottori. Se tulee tehtaalta niin kuin tyhjänä, blankkona. Ja mä oon pyörävalmistaja ja mä teen tälle puolelle pyöriä EU-hun ja tälle puolelle jenkkeihin. No, mulle tulee tää raaka moottori ja sen jälkeen nyt mä teen mun pyörän jenkkimarkkinaan. Mä otan piuhan kiinni tähän moottoriin, naputtelen sinne maakoodin vetovalikosta USA ja renkaan halkasia. Mä katon, okei, 2,5 takarengas, niin mä pistän sinne 2150, mikä on niinku se vakio halkasia. Ja tallennan tähän moottoriin. Ja sitten mä pistän sen moottorin kiinni. Jenkkipyörä se lähtee sinne. No sitten mä teen EU-markkinaan pyörän, niin muuten sama homma, mutta mä pistän tänne maakoodin 25 EU ja pistän sen EU-lokeroon. Ja tää on se leikki. Ja nyt tää homman juju on se, että eräs kaveri, tai enemmänkin on, mutta nyt kenet mä oon löytänyt, niin se on saanut tämän kultaisen avaimen käsiinsä ja pystyy siis jälkeenpäin muuttamaan maakoodin ja renkaan halkasijan, kuten Shimano-maailmassa on tehty jo varmaan niin kauan kuin Shimanoita on ollut maan päällä. Eli nyt tämä on tähän mahdollista. Tähän pystyy, niin kuin tuo range, missä voidaan liikkua, niin renkaan halkaisija voi olla 1000–3000, ja sitten maakoodeja on ne 25 Eurooppa ja diipareipavaltiot, kaikki muut oikeastaan, ja jenkki 32. Ne on niin kuin nämä reunaehdot, minkä sisällä pystytään liikkumaan. Ja sitten voidaan tehdä niin, että jos 32 riittää, niin voidaan pistää vain 32 ja hyvä. Mutta jos haluaa enemmän vauhtia, niin voidaan laittaa 32 ja puolittaa se renkaan halkasia. Eli jos sulla on vaikka 2,7 rengas, niin voit laittaa silloin 1075, jonka jälkeen mittari näyttää puolet vähemmän. Ja pyörän teoreettinen avustus on 64. Välitykset loppuu jossain 4,5–4,8 huitteilla, mutta teoreettinen avustus 64. Tässä kohtaa mittari näyttää puolet vähemmän, mutta jos laittaa vaan 3.2 maakoodin, niin silloin mittari näyttää oikein, kaikki kertymät näyttää oikein. Ne on niin nämä perushommat. Miten siis juttu toimii? Juttu toimii niin, että te voitte ottaa suoraan kaveriin yhteyttä. Mä pistän tähän johonkin ruudun. Se on Rubie jotakin on Rudie, joku semmoinen kaverin nimi, että mä oon nyt tavannut, jutellut hänen kanssaan aika paljonkin. Ja pari pyörää on tehty ja onnistunut, eli voin sillä niin kuin suositella. Hän voi ottaa suoraan yhteyttä, mutta tarvitte sitten läppäri ja piuhat ja pari ohjelmaa ja muuta juttuja. Hän tällä hetkellä ottaa 50 siitä, niin kuin se ei ole lisenssi, vaan se on niin kuin hänen vaivan palkkansa käyttää tätä kultaista avainta. Jos niin kuin suoraan hän ottaa kontaktia, mä en saa mitään provisioa tästä, mä nyt vaan olen ilosanoman sanansaattaja. Ja nyt sitten jos haluatte, että autan tässä jutussa, niin mä nyt ajattelin, että mä otan toisen 50 tästä, niin mulla on joku järki tässä, eli 50 menee suoraan hänelle tästä avaimen lainasta, ja 50 tulee minulle, ja nyt mä oon tämän homman reenannut, niin pistetään piuha kiinni ja varataan aikaa ja saadaan niin kuin hommat toimii. Tämmöistä nyt hinnoittelumallia on miettinyt. Mutta jos taas tulee enemmän pyöriä kerrallaan, niin yllättäen mun ajankäyttö on tehokkaampaa ja sitten voidaan katsoa jotakin niin kuin könttähinnoitteluita. Täytyy vähän katsoa, miten se nyt menee
miten paljon porukkaa kiinnostaa, miten kiireinen kevät on ja muuta. Katsotaan sitä, mutta karkeasti näin. Mutta se 50 menee anyway aina per pyörä sille avaimen haltijalle. Sitä ei pääse yli eikä ympäri. Joo. Kysymyksiä, mitä varmaan porukalle voisi tulla mieleen. Mä nyt listasin muutaman tähän. Voisi olla tämmöisiä, että nouseeko teho tai vääntö. Ei nouse. Tässä ei vaihdeta firmistä, modata firmistä, vaan vain ja ainoastaan muutetaan ne kahta arvoa, maakoodia ja renkaan halkasia. Kaikki muu pysyy täysin vakiona. Voiko pyörää päivittää tämän jälkeen normaalisti? Kyllä voi, kaikki asetuksia voi säätää, vääntää ja kuten ennenkin, ei mitään eroa. Voiko avata uusia moodeja? Kuten moni ehkä tietää, on tämmöinen race-moottori, se semmoinen tumman harmaa. Niin niissä on se oma moodinsa. Sitä ei saa auki tässäkään, koska kai mä voin puhua monikosta, mutta tässä tilanteessa ei puukorita firmistä, sinne ei tule mitään uutta modattua firmistä, eli race-moodia ei saa auki. Eli samat valikot, missä ekosportti, liiparaipa, niin ne pyörii siellä, uusia modeja ei saada. Toimiiko mittari oikein? No kuten sivusin, jos pistää vaan 32, mittari toimii oikein, kilometrit kertyy oikein ja muuta, ja jos pistää niin kuin -50 pinnaa, niin totta kai silloin kilometrikertymä ja muuten nopeus on -50. Tietenkin varsinkin se porukka, joka haluaa vauhtia ja kellä on vaan rungossa se kiinteä näppä eikä olisi mittaristoa, niin varmaan kiinnosta milliäkään, mitä se mittari näyttää, mutta näillä reunaehdoilla. Vaikuttaako takuisiin? No yllättäen, jos sä nyt varmaan viet sen täällä Suomessa pyörähuoltoon ja siellä väärä maakoodi ja rengas puolikas, niin joku voi kiinnostua asiasta. Eli en suosittele tässäkään tapauksessa varmaan viemään huoltoon sitä pyörää väärällä maakoodilla ja puolikkaalla renkaalla, ihan kuten Shimano-maailma ja muuta. Eli vastaus, kyllä takuut menee heti. Käytännössä ei ole tähän mennessä oikein mennyt. Vaikuttaako akun kulutukseen? Jos ajelet niin kuin jollain ekolla ja tuossa siirtymää rauhallisesti, en usko, että suurta eroa huomaat. Mutta jos nyt tuuptaat 45 turbolla pitkää matkaa, niin täysin varmasti kuluttaa akkua enemmän. Että joo, kuluttaa ihan käyttäjän mukaan, ei siihen oikein pysty sillain sanoa. Mihin moottoreihin toimii? Gen 4, Gen 4 Smart, Gen 5. Ei väliä mistä mittaa, mittaako pinnasta vai tähdistä vai kuusta nopeuden, ei mitään väliä. Eli rimmagnetit, tämä möykky takavanteessa, mikä on ollut tähän mennessä pahuus, niin ei haittaa, eli sillä ei ole mitään väliä. Niin, olikohan vielä jotain muuta? Ei, tässä on äkkiä tämmöinen yhteenveto asiasta. Eli tosiaan, jos tämmöinen kiinnostaa, niin nyt tässä kohtaa kaavailisi hintaiset niin kuin noin 100 per pyörä, mikä on kuitenkin yli puolet vähemmän kuin boksissa. Ja jos vaikka Shimano lisenssikin on 120, niin tämä koko paketti on 100 noin karkeasti, niin mielestäni ihan kohtuu järkevä hinta. Niin pistäkää postia tai viestiä tai sävymerkkiä, jos tämmöinen homma kiinnostaa näin kevään myötä. Ja sitten mä pyrin siihen, jos kysymyksiä tulee itselleni paljon tästä, niin pyrin ehkä ottaa jonkinlaisia, vaikka alkaa pyörittää joka toinen lauantai kello 12 tai joku tämmönen, että tulisi vaikka 5 tai 10 pyörää, niin siinä kohtaa, kun mun pitää sopia kuitenkin taas tapaaminen, että ollaan langan päässä ja mulla on täällä piuhakki ja ohjelmat tulilla, niin se on ajankäytöllisesti paljon tehokkaampi, jos tässä on 5 tai 10 pyörää, piuhakiin noi, niin täytyy jotain tämmöistä sitten harkita, jos kysymykseen rupeaa tulemaan niin kuin oikein paljon. Semmosta, mä yritin tähän nyt koota tämmöinen pikayhteenvedon, mikä tää homma on, miten tää toimii, niin jos kiinnostaa, niin pistä kysymyksiä ja katsotaan asiaa. Se on moro!